kuuropilvi taittaa tulla. Tänne on kun niitä kuuropilviä kulkena tuossa. Monta on peräkkäin, aika kovasti satan. Mennä sitten vähän kahteleen tuossa OK:n öljyjä ja kokeilin lähtöäkö se käyntiin. Se on taas seisun vähän aikaa, niin kokeilin lähtöä käyntiin. Ja josko huomenna niin pikkusen juhannuskaivut, niin tuota perinteisen juhannuskaivun. Perinteiset juhannuskaivut pitäisi. Perinne on vanha, tuhansia vuosia vanha, niin pitäisi sitä elvyttää sekin, eli kaivo. Vähän kaivo tuota juhannuksena, muutaman kauhallisen ainakin. Tietää hyvää onnea se ihmiskunnalle. Tätä katsotaan lisätä vähän noihin öljyjä noihin vetomoottoreihin ja vaihteistoihin paremminkin. Ja katso moottoriöljyt ja katsotaan lähteekö se käynti ennen koska. Eli 80-90 öljyä lisätään. Oiva pattas. Oiva pattassa vähän öljyä lisätään. Hyvin nippelaa. Eiköhän siellä sitä oo tälle reissulle. Eiköhän siellä sitä oo. Näissähän ei monta litroa oukkaan näissä. Onhan se panema kiinni. Panema kiinni. Tuosta pikkusen tipuuttaa, mutta et katon. Sanonko mä se uomusella tuo vai? Miten jos nokkeli lähtikö se ikään? Kun sen panee lisseen. Aamu aurinkoon. Aamu aurinkoon lähetään. Lähdetään RH:n kanssa aamuaurinkoon, entä sitten? Diu, perkele. Aamuaurinkoon lähdetään, perkele. 80-90 pannaan, niin rupeaa skulaamaan. Tuli kyllä täytten se. Hommat skulaamaan. No mene nyt hyvää immenin kiinni. Ärkele. No voi vittu. Äse ennen mene kiinni. Nyt. Perkele sitä jäätty kupar tiivisti on tässä. Possesi. Nyt ei menettäisi kiinni. En mene minä kiinni. No voi ristus. Onnohan viimeisellä. Oiva pattesani.
tähän tuohon lisätä pikkusen. Pikkusen lisätä tähän tuota. Hempin verran öljyä. Öljyä lisätään. Öljyä siihen. Pannaan nyt tuohonkin vähän sen vielä. Tulikin ihan hyvä summa sinne ölle. Pannaan tuonne, jos ottais tuon huomuksella kahtos tänään kehto ruveta öljyn kanssa puljoon. Kahtos tuon. Tuon kahtos huomuksella aukaisis tuo. Kahtos, jotta jos ei vettä saa. Tasohan minä tietysti halliin ajin, jos vettä saa. Niin kahtos tuon, jotta ja se on tämä, tässä on tuo helmiliitos, se siitä se vuotta. Tästä ylempää. Tästä ei vuo, mutta se tulloo tieltä. Tämä on ehkä vähän vientynä. Oikaisin sitä. Ja sitten aukaisua tuo helmiliitoksen ja kahto. Ja mitä jos sitä piätä vähän hijoo, niin sitä saisi kiristettyä sillä sitä piä. Se pitäisi kahtoa. Se lähtee ajelemaan enemmän. Katsotaanpa sitten no moottoriöljyt siitä. Nyt on RH pesseetynä, kun se on ollut tässä pellolla, kun on tuota vettä sataan. Ihan hieno homma. Vähän huuhtelua tuota RH:ta. RH:ta. Nytkin on tullut vähän tuon vettä kyllä tuohon. Vettä. Katsotaanpas. Öljyttä neste. Mitenköhän se muuten tässä no? Pitäis jos minä hyvinkin tulis otettua, kun lähden autohuoltoreissulle, niin ottais no suuttimet tästä irti. Keskiviikkona on niin. No tuostahan se lähtis. Tuosta kai sen pitäis lähteä tuon suun. Siitä. Eli nuo irti, sitten nämä irti ja sittenhän se pitäisi tuon suuttimen lähteä. Ja tähän jos hommois nuo venttiilin, nämä kopan tiivisteet, nuo vähän tihkuttaa öljyvän. Hommois ne siis. Tämä nimittäin tuota, tässä on nämä. Saattaa tuo savutus osittain johtua siitä, jotta se on tuota, on nuo suuttimet, ei ole varmaan ihan äskettäin katsottu. Suuttimia. Katsotaan nyt ensin kuitenkin tuo moottoröljy, tuota. Mitte se näyttää moottoröljy, öttermolju. Katsotaan ja katsotaan, onko täällä. Onhan tiellä. Tälle reissulle on hyvinkin öljyä, on tälle reissulle öljyä. Hän kyllä ajettukka perkele. Mä näin nyt. Se meni siin. Moottoriöljyä, katsottiin moottoriöljyksi. Nythän se on sitten se aikaisen kauhean hetken, eli katsotaan lähtökö se käänti, ei se lähe. Se on nyt on seissut tässä vessättissä. Tuota, no onhan se seissut pari kolmekin viikkoa. Okkerin hänen puuttuvan, niin tuota. Kokeillaan nyt. Mitä tämä sanoo, vai sanokko mitä? Ennen koska minulle. Äsellä heikkään.
Melkein kun tuntuu Kittelaan ajettua niin, että... Tulupat kastelo, kun vettä sattaa, se tulupat kastelo, se ei sitten lähde kääntiin perkele. Mitenkä? Tulupat kastelo ja vettä ruppee sataa. Kauheet. Tämä on kauheet. No. No. Kauheeta, katsotaanpas nyt lähtökin. No ei lähe. Eipä lähekkä. Pallaa vaan tuo. Johot pallaa, perkele. Johon minä sen sanoin, että ei se lähde koskaan käyntiin. Perkele tuokin semmonen kullitu. Ei sovi, en sovi minä. Koskaan enää se ei lähde käyntiin. Avain on lövinä, saatana. Ei. Ei perkele, kun sormen jätin välille. Aha, okkelenpas nyt. Näin siinä käy, ei se lähtenä käynti. Suunnattomien vaikeuksien jälkeen se kone lähti käyntiin ja vettä sattaa, kohta tullo turbin tuo, mikä nyt on tuo. Kohta tulloo kyllä vettä oikeesti. Lähti teutsi, reutsi lähti vielä kään. Katsotaanpa toimikko hydrauliikka siinä, hydrauliikka. Vettä tulloo, kussoo vettä nyt.
perkele. Vettä ärtyy kusemaan. Vettä kussoo kutta vessä. Pelloo se. Se on tuossa sapon. Sapo antama taderauta on siinä. Sapo antama rauta. Aika paljon valluu öljyvä tuosta. Tuo kele pitää aamusella kyllä kaa. Jätän sen luin, niin minä saan sen hyvästi siinä. Luin jätän tuon koneen, niin saan sen katoa. Oiva pattessa hyvästi. Peli joo. Tää tuo kahto kyllä huomaa. Sikäli kun se vuottaa, niin helvetisti ja vettä sattaa. Taitaa tulla tuota viime kesän toisinto tästä, kun vettä työntää helvetisti. Kovia kuuroja on, kun ruppee sataamaan kerran, niin se nurrii sitten niin helvetti. Hyvin se hyrryttellä. Tai tosiaankin käytteen nuo, jos on irti nuo suuttimet, niin käytän ne huollossa. Niin tuota, jos se tuo savutus, niin sitten vähän sitä lakkaisi, loppu tai vähenisi aina. Kaavetinkin suuttimet pitäisi käyttää, mutta ainakin tämän niin käytän. Tämä ei ole tänne halliin se tuota, jos huomenna muutaman kauhallisen, niin perinteiden vuoksi kävisin kaivamassa ja tuo. Sitten ajaisi tänne halliin sen ja katsoisi nuo suuttimet, niin ottaisi pois. Tässä kun siitellään no leikkuri ja tuon taavetin tuosta pois, niin tämän kappilen. Kovasti sattaa vettä. No vesi herkässä tuossa tänä kesänä. No kun nyt viime kesänä oli ihan sama kuin tuota. Tieppäs mitään, niin vettä kussoo helvetti. Tässä sammuttaa kuoja. Nyt tulloo vettä ihan tosi. Tuo kuuro siihen piälle tuli. Hyvä, että sain tuon verran kokkeiltu vaan sitä, että kyllä se pelaa, ei siinä mitään. Semmonen on meidän minun suunnitelma. Katsotaan nyt, mannatko suunnitelman mukaisesti tämä homma. Ei tiedä, että männätkö se, mutta monesti välillä männö ja välillä sitten ei mene ollenkaan. Katsotaan mitenkä nytkään. Saisi katsotaan. Oiva pattis.